Tästä taas jatketaan. Let's try through here. So what's the plan? Nyt on kahvitkin haettu. Take these guys out, steal their boat. Viereen ja. Definitely taking their boat. Paljon paremmin pelaa. They want to get in our way. Vähän kahvia tässä. Hopefully it's a small group. Naama edes. Kyllä tää niinku tähän mennessä on ollut ihan vitun hyvä peli. On tykännyt itse. On tykännyt jopa enemmän kuin ykkösosa. Koska tässä on niin paljon paremmat nää taistelujutut. Siis joo, tää on vieläkin vähän sellaista hakataan neliöä ja sellaista, mutta tässä on tää väistö. Se on ihan sellainen pieni juttu, mikä tähän otettu, ja sitä keinoista taistelusta paljon mielenkiintoisempaa, että sun pitää oikeesti väistää, että se vittu vaan rämmitä niin. Mä kyllä taas vaan meni liian nopeasti tänne. Saattosa jäädä jotain lappuja elämässä tuolta. This way, come on. No. Ui, vittu, se on tyyppä. Shit. You four, take the land bridge to the marina. The rest of you, we hold here. Wait for order. What the fuck? We're supposed to wait here while our guys are being sniped? We have our orders. We'll have more than enough people to take care of one snipe. Se on ihan varmasti Tomi se sniperi, koska hei, Jesse älä vie koko johto-osalta mukaan tai köyttä. Se on ihan varmasti Jesse, kuka snaippaa, koska siinä flashbackissa, mikä tuli, niin siinä just Jesse antoi Ellie ampui sniperi. Aha, ne on lähes veneellä. Tai se. No. We can get to the marina through here. No, we're taking the boat. Niin. You heard them, right? They're talking about Tommy. We don't know that. Who else is it gonna be? If it is him, he'll be gone by the time we get there. Abby is where he'll be headed, so if we just what fall... What if he's in trouble? He can take care of himself. Jesus Christ. The best way to help Tommy is to go after Abby. You do this, I'm not saving your ass again. Ei tääkään huono idea. Jesse saattaa löytää Tomin. Ja sitten me pääsi täältä vastaan, jos se Tomi sattuu tulemaan sinne sairaalalle. Eiku sairaalalle, kun akvaariolle. Got the engine back up. Where should I put in? Park it on the other side. Copy. Vittu. Se just saisi käyty. Copy Gamma. We'll pass the info to command. Stand by for further instructions. No, kaksi tossa. You think this affects the raid tonight? I don't know. Liikkuiskohan. Control the perimeter. I don't want any more surprises today. Ne lähti liikkuva. Vittu!
here, Maul. Don't let her escape. Pääksemme täältä ali, vittu. Mistä me pääsemme? Ei kai muupe tappaa nää kaikki. Ei mulla vittu riitä panokset tappamaan niitä. Jäädä jo kiinni. There's nothing here. Go check it out. It's true. Oh no, what? What? She caught him. Track her down. Vittu, niitä tulee joka suunnasta. Got another man down here. Flush her out. Joo, sieltä tulee seuraava. Perusti vittu suoraan mun yli. I don't see her. Find where she's hiding. Mulla on kolme. Kolme näitä. Mulla on kolme näitä. Luoteita. No se on mulla. Mulla on kolme luotia. Mulla on täys maksu. Tota en halua ottaa. Täällä on mukava porukka. Onks nää kaks viimeistä? God damn it.
Kira? Quit fucking around. Check her. On it. She got Kira! We gotta stop her! Voi vittu, täällä on monta. Säästä, kun mulla on vittu pistoolista panokset loppu koko ajan. Ihan koko ajan. Koska me haluan käyttää pistoolia vittu lähitaistelussa. Me en pääs tossakaan missään vaiheessa lyömään, koska pääs aina vittu ampuu haulikon. Tuolla on vittu venekin, saatana. Mun pitäis vaan sinne päässä. Mulla vieläkin nää pistolit on nukset. No, yhden kerran taas meni uusiksi. Awesome.
Pitääkö niin tähän jäädä vai? Where's the Ferris wheel? Pitääkö niin jatka tänne? Kamera kääntyy ihan oikein. Oikeastaan peliä, joo. Jaha. Onko siinä vielä? Katsotaan mistä me pääsemme sisään. Tästä me pääsemme sisään. I think I can go over there. Ahaa. Tästä mun tuonne. Please go through. Now what? Okay, now pass. Ennestään me kyllä käyttää yläpäin. Saattaa jotain löytää sitä kerrasta. Bet, jos luet tämän, olen mennyt. Toivottavasti edin niiden arpiperseiden vaan ylvään räiskimän takia. Toivon enemmän, että muistat sen kätkömme sijainnin koodi on 70-12-64. Siellä on paljon, mutta minulla ei ole muuta. Haluan, että otat sen. Voi hyvin, Randall. 70-12-64. Täällä on kyllä. Ahaa, täältä pääsee avi. Okay. Where's this go? Täällä ihan varmasti. Yes.
varmasti uudestaan. Koittaa päästä tuonne. Koittaa päästä tuonne. Akvaariolle asti tässä. Mitä vittu se nyt menee paskaksi? Täällä on joku. Täällä on joku vissiin täällä. Metro sisällä. Aha. What's in there? Mitäs me vaan heitäis ton alas? Noin. Sit koittaa tonne mennä. Riitti on nyt. Joo, me päästään sinne pois. Vitusti joku lappi. Misha, korvasit minut kuulemma. Halusin antaa sinulle muutaman vinkin tästä pesäkkeestä. 1. Arvet ovat viekkaita perkeleitä. Älä pidä pelkkää katua silmällä. Tarkasta katua, että niillä on omat tarkkaampansa. 2. Pidä tarkot elossa. Arvet joutuvat ylittäessään hoitelemaan ne, kun he paljastavat sijaintinsa hoidolle. Heidät tapoin pari kuukistia ja katselee nyt tartuttuja syövän heidän ruumiinta vitun loistavaa. Ja muista, älä joudu nurkkaan, selvi pitkään olkoon kuvallisen nopeella. Mikki. Okei. Okay. En tiedä, saako me tota ammuttua jousperin. Emme muuten varmaan saa.
Mulla on mettikin täällä. Mulla pitää varmaan lähteä takaisin veneelle. Mennä vähän lähemmäs. Ja sit koittaa hoidella. Yksi kävelee täällä. Vittu. Siinä on mollukka. Oh, Ruth! We're under fire! It came from over there! Tuleeks tän? Ei. Pyörii tuo ylhä. Eli me voi koittaa jousperkon hoitaa sen. Olikaa tää viime. Oli. Hyvä. Varmaan. Varmaan.
Käykää tää paikka. Meli alka. Tupla V ja B pelihalle vuosittaiset kammotussentiot. Kaikki asukkaat saa 100 ilman kolettia. Halloweenin erityispalkinnot syötävät kauhun pelottoman kasvun palkintaa. Kammottavia palkintoja 20. syyskuuta viiva 31. lokakuuta kello 20-00. Of course. We've been too easy. Täynnä. Työpöytä. Ai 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 ai. Mitäs me saisi aseisiin? Ei mitään. Mulla on liian vähän osia. Jaha! Oh shit. On täällä joku kyllä kuollut. Okay. Back to that damn Ferris wheel. Tuolla kyllä pelattu. Nää bloaterit on paljon pelottavampia tässä, mitä ne oli ensimmäisessä. Ensimmäisessä oli vielä helppo. Ne oli helppo tappaa vielä ensimmäisessä. Sulla ei tarvitse mitään muuta kuin... Sulla ei tarvitse mitään muuta kuin heittää pari molotovia. Jos ei siihen kuole, niin sit ammuit yhden kerran päähän, se on siinä. Vittu tässä saatana, mitä me heitin? Kaksi molotovia, ne ei tehnyt yhtään mitään sitä. Heitinkö me kolme? Me heitin vissiin kolme molotovia, mutta ne ei tehnyt yhtään mitään sitä. Tää on kyllä vähän pehmeä.
Mites kärry muista? Me tipui tonne. Vai? Tuo se. Ai me ensin tiennyt, että tuo blokkoja on. No. Okei. Okay. Ei vittu! Ei saa! Se on pieni edustus. Okei. Abby, where are you? Nyt me ollaan siellä akvaariossa. Tää näyttää aika tyhjät paikat. No niin, mitä vittu Shamblereissa on vittu. Tai laahustais. Tästä pujahtaa välistä. Vittu. Ai.
yrittää just sitä paskaksi. Siinä onkin nuo verrut kyllä sellainen edes. Ah, me päästään kiertämään. Where the fuck are you? Ei oo mitään muuta sisäänmenopaikkaa. Voi vittu. Jep. Aha, siitä. Ilmastointikuntuksesta. Miksi just tää loppuu, saatana taskuun? No. Jesus. Mitä vittu? Mä olisin lopettanut sen, ettei se ole juuri tullut. Mitä vittuu? Fuck happened. Täällä on vittu. Verisiä siteitä. Onkohan nää jotain vittu kannibaaleja, saatana? Leikkelee ihmistä. Juppuja. Owen Moore. Se on yksi niistä. Pääsi sisälle, kun on lukittu. Mennään sitä yhtä huonetta katsomaan. Missä oli tuplaovet. Tämä. Sekin on lukittu. No mennään sit katsomaan tää. Tää ovi täältä, kun tää näyttää vähän sellaiselta, että tää jatkuu tästä eteenpäin. Jep. Don't come back on that island. How many times has Abby risked her life for you? She chose this. I'm not fucking going there. Then don't! Go back. Fuck you. Hands up. Where's Abby? You're that girl from Jack's? Tell me where she went. How do we know you won't kill us? Give her what she wants and we're dead. You guys can survive this. I just met her. Bullshit. You. Come here. Fucking get over here! Tästä Joelle. Tuo näyttää kartasta. Point where she is on this map. Jos ei näytä mitään. And then you. It better fucking match up. What are you doing? She's probably dead anyway. It is not worth it. Stop. We can talk about it. Back the fuck up! Miksi Ellie ei olisi pistoli kädessä? Point where she is. Nyt me olis luomassa, niin sillä on vaan pelkkä. Fucking Christ! Okay. Ellie näköjään ampuu kädellä. No!
Ai niin, tuo oli vittu raskaana tuon meille. Jesse. Ai vittu, Jesse on löytänyt Tommin. Let's go. It's alright. Ei vittu, toi oli kyllä outoa, kun ei näkynyt pistoli kädessä. Niin, nyt me jäi tuo kartta tonne. Abby tulee takas. Abby tietää, että me tietää kaikki, missä ne on. Se varmaan tulee kostolle. Ne yhdettää jossain. Jaha. Nah, by the time we get there, this whole area will be thawed. Where are you going? Needed some air. What are you guys doing up? Couldn't sleep. Come take a look at this. Thawed is to head home via Ellensburg. We're in Fall City by tomorrow. We're doing good. Hey. They got what they deserved. But she gets to live. Yeah. Mm-hmm. Is that okay? It has to be. I'm really not looking forward to going through Idaho again. What you should be worried about is what Maria's gonna do to you when we get home. We've been through worse. However, when I was passing through some ritzy section of town, I come across this necklace. It sparkles a lot. I think it's real gold. You think it's real gold? It's real gold. Let's see it. I know what gold looks like. If it's legit, can we say it's from all of us? Ha! You find your own damn bribes. How you doing? Fine. Thanks for coming back for me. My friend's problems are my problems. You're such a sap. All right, how about
My friends can't get out of their own damn way. It's better. Tabi. Shit. Aha, hyökkäys. Ei. Stand jumala. Up. Hands in the air. I shoot this one too. Don't you do it, Ellie. Get out of here. Stand up now. Don't you fucking dare. Shut the fuck up. Fuck. All right. Stop. Stop. Toss your weapon. Toss your weapon. Fuck. I know why you killed Joel. He did what he did to save me. There is no cure because of me. I am the one that you want. Just let him go. You killed my friends. We let you both live. And you wasted it.